Kamera kiertää. Tällä kertaa olemme Turussa. Joo, morjes vaan. Lyhyt video taas tänäänkin ja sikäli omituinen, että nyt ei ole oikeastaan mitään valittamista. Käytiin kaupungilla kaupoissa ja kauppatorilta haettiin mansikan taimia jonkun verran, että kohta on meilläkin Roni Österbergin tapaan Smultron Stellet, jos joku muistaa vielä hienon musiikkiohjelman. Olisikohan ollut 67-luvulla. Joo. Oli hienoa käydä asioilla. Saatiin tärkeitä asioita hoidettua. Ja ilma oli hieno. Vähän tuuli, mutta pakokaasut lähti taivaan tuuliin helpommin. Ihmisetkin tuntui jotenkin mukavilta, vai en mä tiedä, onko mulla nyt jotain päässä vikkaa, joo. Mutta mä kävelin kauppatorille ja kävelin takaisin kolmen kassin kanssa. Vaimo tuli bussilla ja saatiin asiat hoidettua. Kävin muuten kurkkimassa vähän Väinö Aaltosen museon ikkunoista, jos joku tuttu siellä näkyisi, olisi morjastanut lasin läpi, mutta eihän siellä ketään näkynyt. Toinen päivä nämä museot aukeaa sitten ensi kuuta. En tiedä heti, tuleeko muualle mentyä, mutta Lassen kanssa on sopimus, että mennään Turun linnaan. Ja toivottavasti sitten, kun kuitenkin Pohjoinen näyttelyhalli on uudessa kuosissaan siellä katsottavana. Ylen uutisten mukaan museoille on joku riskiryhmä aika kanssa, ja jos semmoinen tosiaan on, niin sen mä pistän ehdoksi kyllä Lassalle, niin semmoiseen mennään. Joo, näkee siellä muutama tutun. Kyllä on niin paljon henkilökunta kyllä muuttunut linnassa, että hyvin harvan sieltä enää tuntee. Joo, kaupungilla käyntiin ja täytyy kehua, kun omaisuus kasvo. Sain hyvät sakset ja mä sitä englantia aina moitin, kun joka paikassa on englantia. No meillä on tuolla laatikko, jossa on maksamattomat laskut, siinä lukee unpaid. Sitten meillä on leipää peltilaatikossa, jossa lukee bread. No niin, ja mitä tässä lukee? Pencil box. Joo. Mutta tämmönen näin. Tää on tyylikäs. Osa mannermaisuutta, johon mä tähtään kovin. No joo. Mitähän mun vielä piti valehdella? Niin, sekin on hyvä asia. Yksi on huono asia. Vaimo joutui käsien tärinä ja muun takia lopettamaan ompelemisen. Mutta hyvä asia on se, että tänään hän sai nyt saumurin myytyä. Meni tonne roskikseen katsomaan, että löytyykö sieltä vahvaa sopivan kokoista pahvilaatikkoa. Saumuri lähtee, juu, se just huolettiin ja nythän se on sitten hyvä myydäkin, kun se on varmaan kunnossa. Ompelukonekin ilmeisesti lähtee, se on jukimerkkinen ompelukone. Juki on tunnettu siitä, että se valmistaa vahvoja teollisuusompelukoneita. Että jos jollain tarvetta ilmenee, niin mä voin välittää, enkä mä välityspalkki ole paljon. Vähän niin kuin Rahikainenkin, että vähän vaan. Joo. Ja kaiken kruunuksi ollaan hänen näyttelijätaidostaan sit mieltä taas, mitä ollaan, mutta tänään tulee veteraanin voitto elokuva. Tapio Rautavaara siinä alkoholin kurismuksesta nousee huippu-urheilijaksi.
näyttelee miestä, joka ei osaa ensin heittää keihästä. Ja sehän se naurattaa, kun mies on keihäänheiton olympiavoittaja Lontoosta. Mutta hieno päivä. Ollaan nyt tyytyväisiä, että ollaan elossa ja saadaan tämäkin päivä kokea ja toivottavasti herätään huomennakin. Morjes!